Eli projektissamme tutkimme erilaisten aineiden vaikutusta kasveihin. Meillä oli 4 eri ryhmää, joista jokainen valmisti aineita näiden kasvien tutkimiseen. Kasvit sitovat hiilidioksidia ilmasta ja ovat siten tärkeässä osassa ilmastonmuutoksen torjunnassa. Ensimmäiseksi me valmistimme biomuovia. Biomuoviastioissa on selvästi paljon kasvua. Yhdessä näyttää olevan paljon muovia seassa. Siinä ei tullut kasvua. Toiseen testiin valmistimme aspiriinia täällä laboratorio-oloissa. Aspiriinissa ei kasvanut yksikään maisseistamme, joten sillä näyttää selvästi olevan vaikutusta näiden maissijyvien itämiseen. Ja kolmanteen työhön uutimme tupakkaa ja nuuskapusseja, josta saimme sitten nikotiinipitoista liuosta, jota laitoimme näihin kasveihin. Kahteen ei kasvanut mitään, ja näissä taisi olla vahva pitoisuus nikotiinia, joten sillä saattoi olla vaikutusta kasvamiseen. Neljänteen valmistimme saippua. Saatavuusongelmien vuoksi käytimme rasvana jotain munkin paistorasvaa. Saippuassa on kahteen kasvanut hyvin, kahteen ei. Näissä saattoi olla iso pitoisuus saippua. Yhteen on pientä kasvua tullut ja yhteen ei mitään. Ja sitten valmistimme myös verrokit, joihin saamme sitten vertautua töitämme.